Hei vaan taas kerran. Täällä ollaan lenkillä ja tiedossa on semmonen mäkinen päivä. Mä en yhtään tiedä miten näillä mun uusilla energiaopeilla tulee käymään. Käykö huonosti ehkä. Kerrallään päiväretkellä kattalenkillä ensin Bodomille ja sitten Velskolan tielle ja sieltä sitten semmoiseen paikkaan kuin Salmen ulkoilualue. Salmen ulkoilualue tonne Nuuksioon ja aillaan niitä polkuja siellä. Mulla tässä vaiheessa on 12 kilometriä takana. Eteisen lipaston päälle jäi kaikki nuo GoPro-akut. Ei siinä auttanut kun lähteä polkeen takaisin Matinkylään hakemaan akut matkaa. Tuossa katoin justiin pisteessä, josta käännyin takaisin, niin 12 kilometriä oli ylimääräistä lenkkiä. Eli tänään pukkaa semmoista 80 päivää. Mukaan mahtuu sorapätkää niin kuin nytkin on. Ja sitten siellä Nuuksiossakin on jonkun verran sorapätkää, mutta siinähän asfaltti alkaa sitten jo ennen, tullaan Salmesta päin ennen sitä luontokeskusta hyvissä ajoin. Bodomin lenkki on mulle entuudestaan tuttu, eikä mä mene nyt sitä länsipuolelta, mutta Nuuksio on ensimmäinen kerta ikinä, koska mä käynyt. Kiva käydä nyt tutustumassa ja katsomassa vähän. Eihän tää kuin ihan pintaraapasu. Ja ihan tasan varmaan ettei ole parhaat paikat Nuuksiosta nyt missä mä menen, mutta varmaan siitä nyt jotain sitten pystyy jo näkemään. Itse kyllä reitit ei ole vielä niin tuttuja. Joutuu aina karttaa välillä ihmettelemään. Joo. Ei kauniasti suuntaan lähdetään tästä. Joo. Kyllä se on joo. Joo, en tiedä. Miten tätä päivää voisin sitten kuvailla? Mä luulen, että tässä on niin viinitermit oikein paikallaan. Mä veikkaan, että tästä tulee. Mä hitaasti ajelen tätä. Luultavasti voisi kuvailla sanalla viipyilevä. Sitten mä luulen, että tästä tulee hapokas. Ja voi olla, että jopa kompleksinen. Saa nyt nähdä. Ehkä luultavasti vaan traumaattinen. Mikähän siinä, että sitten tämä Espoo Ikea vetää mua puoleensa. Mä olen täällä taas. Jaha, siellä viranomaiset touhuaa jotakin tuolla. Mitähän ne on? Nyt ollaan tässä Bodomjärven länsipuolen tiellä. Vielä ei olla ihan järvellä, ja se kaukanakaan on. Melko hiljasta on tälläkin rannalla. Verrattuna siihen mitä se on heinäkuun lämpimänä päivä. Hieno näkymä. Kunnes tulee lehtipuihin, niin ei näe mitään. No niin, siitä se lähtee se Velskolan tie tuonne päin. Mä lähdin sinne 5 kilometriä Velskola. Mä oon kuullut puhuttamaan tästä, että tää on niinku Espoo Alpit, mutta en mä sitten tiedä. Pitää katsoa onko. Voi olla olematta. Kun ei tiedä yhtään sen mitä kartasta on kattonut. Trail Mappia. Tulee kun tekee sen reitin, niin tulee ne käppyrät. Niin siellä nyt on jonkun verran nousuja. Korkein kohta taisi olla, muistanko väärin, 97 metriä merenpinnasta. No. Täällähän onkin täällä loppupäässä nyt oikein kunnon mäki.
Tää on ehkä nyt sitten paras tie, mitä Espoo on tähän saakka tarjoullut pyöräilylle. Aivan ylivoimaisesti paras tää moleajan. Maisemilleen ja tien kunto, vaihtelevuus, nousuja, laskuja, mutkia. Kaikkea sitä mitä tarvii. Erittäin hyvä. Suorastaan kiehtova. Harmi, että on näin kaukana kotoa. Olisi kiva käydä aina silloin tällöin ihan vaan vetään tää tie päästä päähän. Onko tää nyt sitten Vihdin tie vai mikä tämä on? Pientareitahan täällä ei ole tietenkään. Onneksi on peili. Tätä on nyt jonkun matkaa sinne Salmeen tästä useampia kilometrejä. Tänne mennään. Oi voi. Mitähän täällä on? Ainakin melkoinen ylämäki. Sitähän täällä nyt alkaa olemaan. Ei muuta kuin hinkutellaan ylös. Tänne päin. Onneksi pääsi taas tuolta autojen seasta pois. Niin joo, täällä on tuollainen karavaanialue. Olikohan näyttänyt kausipaikkoja tai jotain. Sitten piti olla joku telttailualuekin. En nyt tosiaan jää telttailemaan tänne, kun ei ole telttamatkassa, mutta voisi jää. Täällä olisi ihan jopa pesumahdollisuudet ja en tiedä, onko täällä ihan oikea vessakin, mutta siitä jotenkin ymmärsin siitä tekstistä. Tästä kerrottiin, että täällä olisi pesumahdollisuus. Täällä on vähän tiet liejussa. Tää ei nyt liejussa ole, mutta vähän märät on varjoissa. Tuossa on isompi järvi ensin. Kartta ei näytä sen järven nimeä nyt tässä. En mä piti alkaa sitä tuossa zoomailemaan. Mut isompi järvi kumminkin. Se iso Parikas on sitten paljon pienempi. Sinne on kilometri. Joo. Iso Parikas, vähän Parikas. Tulentekon sallittu, kertakäyttö, grillit kielletty. Iso Parikas puolikilsa. Siispä sinne. On hienon näköistä, on. Todella. Nyt näkyy Iso Parikas tuossa suoraan edessä. Siis tässä. Nyt otetaan syömään. Tässä on maitosuklaamyyslipatukka. No joo. Siinä on vähän kuitua, mutta onneksi, no joo. Tuommoisessa patukassa on aika vähän, ei se nyt ole niin väliä. Kuitu vähän hidastaa hiilihydraatin imeytymistä, mutta olkoon. Sitten on pikkupussukka nutellaa. Ihan vaan tämän lenkin tarpeeksi. Ja tietysti se lusikka, että ei tarvi näin herrasmiehenä sorminen syy. Mä laittaisin kyllä sen herrasmies sulkuun. Ja sitten kuulkaa, sitten on tortilla. Siellä on, se on folioon käärästy. Siellä on
Taputellaan ja sitten siellä on yhden vinkin kautta saamani idea viikunahillosta. Nyt maistellaan, että toimiiko tää homma. Toimii. Nyt näyttää hurjalta, Katsotaan miten tässä käy. Annas tuo viimeinenkin iso rissa tuolta päälle ja katsotaan nouseeko tämä. Heti noin tauon jälkeen niin en tiedä nouseeko keulat pystyyn. Mieluummin tää tulisi ehkä alaspäin. Kevenee eturengas kovasti. Pääsee. Joo. Hyvin pääsee. Voi nuuksi. Olipa aika rankka nousu. 48 kilometriä on nyt. Sitten heinäkuussa siellä Norjassa, niin siellä on, se on aika jännä se reitti. Se on Torniosta alkaen nousua, Apiskoon lievää nousua koko matka ylämäkeen ja sitten tulee jyrkkä lasku, niin muuten tulee nytkin. Jatkuu kohta. Vau, mahtava. Niin. Apiskoon asti nousua ja sitten Apiskosta taas siitä Ruotsin ja Norjan rajalta sitten Apiskon jälkeen niin semmonen tiukka rykäsy Narvikkiin yhtä alamäkeä ja ainakin enimmäkseen. Jaha, nyt kääntytään oikealle. Joo, tuo menisi jonnekin Huitsin kuikkaan. Katsotaan nyt. Tarkistetaan tilanne. Joo. Mä käännyn nyt, mitä ihmettä. Miksi et sinä käänny? Oipas. No käänny. No niin. Nyt ei. Joo. Se on tuo nappi, mistä se käännetään, että se automaattisesti on aina niin kuin menoon suuntaan tuo kartta. Täällä alkaa jo lintuja olla. Välillä näkee kun lentelee monenlaista tirppaa ja ääniäkin kuuluu sen mitä tuolta tinnitukselta, niin nyt pystyn kuulemaan. Mullahan linnut visertää korvissa yötä päivää. Kaunis päivä. Lämmit on varmaan joku, tässäkin ihan varmasti on se 15. Terve. Mitä? Mahtava keli on. No on kyllä joo, on aivan mahtava. Just tossa kameralle höpötettä, kun on niin nätti päivä, että varmaan 15. Mitä? Ja sitten tuli sotkea sun hyvät filmit. Kerkesinkö mä? Mitä? Kerkesinkö mä sotkea sun filmin? Et kerennyt, kyllä sä tulit tohon kameraan ja varmaan sit näyt kyllä YouTubessakin jossain vaiheessa. Ai jää. Mene. Mitä? Mistä sä tulet? Mä lähdin Matin kylästä ja palailin. Mä tulin tuosta Velskolan-tien kautta ja Polmijärveen. Herrakunnasta on tullut tuolta Tervalammin kautta ja Joo. tästä Joo. Joo.
Onko luontokeskus auki, tiiäks? Tuossa. Niin. Oli siinä ainakin porukka. Oli porukka. Oli siinä joku, joo, jotain otti kärryn päältä pois. Oli siinä joku. Joo, vähän niinku pullakahvit tässä siintelee. Ah, Silmiset. okei. Ei haittais. Ei mitään. Joo, mutta tää on nyt niin hyvä testilinkki tälle mun uudelle ajoaikaiselle ruokailusysteemille ja tälle NS-energiaremontille, että ei kyllä juuri ehkä parempaa sitten olisi voinut löytää täältä päin. Mä mietin Bodomin lenkkiä, että olisiko se niin, että se on myötäpäivää vähän helpompi. Mun mielestä on. Tai ehkä se tuntuu justiin tästä, kun on energiat kohilla. En tiedä. Yllättäen tuli ylämäki. Ylämäki yllätti pyöräilijä. Onpa mahtavaa, kun pääsin nyt tämän Nuuksionkin ainakin tältä osin näkemään. Ja nyt vaan pitäisi tulla patikoimalla, niin pääsis vähän vielä erilaisempiin paikkoihin. Siinäpä se oli sitten se Nuuksion varsinainen, tommonen vähän tiukempi mettäpätkä. Nyt tultiin tähän leveämmälle tielle ja mennään kohti Haltian luontokeskusta. Tuossa tuli yksi pyöräilijä vastaan, sanoi, että ainakin siinä oli porukkaa, että kai se auki on. Toivotaan. No niin, näinhän se loppui sitten. Sorapätkät. On sitä vielä tuossa. Mennään tuon Espoon keskuspuiston kautta, niin siinähän nyt on vielä sorapätkää jonkun verran. Se näyttää auki, siellä oli huoltohommat menossa. Niin, semmoinen lyhyt yhteenveto liittyen tuohon energiahommaankin, niin se toimi. Mutta ehkä olisi vielä voinut vähän enemmän. Mulla jäi tossa 2 niitä tortilla juttuja ja sitten jäi 2 patukkaa, 3 patukkaa syömättä. Olisi saanut tänne loppupäähän enempi vielä paukkuja. Ja sitten se vesipullo putosi. Taas ei saanut kunnolla hörppyä. Alku meni tosi hyvin, se Nuuksion pätkäkin meni hirveän hyvin. Oikeastaan siihen Haltialle asti ja vielä siitä eteenpäinkin, mutta sitten alkoi ihan yhtäkkiä tökkimään. Ne oli niin kovia siinä Nuuksion tiellä ne muutama ylämäki. Ne oli tullut siinä vaiheessa juotua jo pikkusen säästeliämmin. Mutta ei tästä oikeastaan sen enempää. Reissu oli tosi kiva. Niin me palataan sitten taas seuraavien videoiden parissa asiaan. Ja niitä kyllä tulee vielä ennen sitä Norjan reissua. Palataan juttuun. Heippa!